Aamuaurinko kultasi Saimaan selän, kun pieni puuvene halkoi tyyntä pintaa. Keulassa istuva Aino Korhonen katseli ympärillään avautuvaa vihreää järvimaisemaa, hengittäen raikasta, kosteaa ilmaa. Hänen ruskettuneet, känsäiset sormensa puristivat veneen reunaa, aivan kuin hän olisi pelännyt todellisuuden katoavan, jos ote heltyisi. Onko vielä pitkä matka, Eino pappa? Hän kysyi kääntyen vanhempaa miestä kohti, joka ohjasi venettä. Ei enää, tyttö. Tunti vielä, niin ollaan Savonlinnassa. Vanha järvenmies hymyili paljastaen tupakan kellastamat hampaat. Ei se hätäily venettä nopeammin liikuta. Aino nyökkäsi ja kääntyi taas katselemaan maisemaa. 25-vuotiaana hän ei ollut koskaan poistunut pienestä saaristoyhteisöstään. Koko hänen elämänsä oli kulunut vanhempien auttamisessa pienellä perunatilalla ja metsämarjojen keruussa, mutta kaikki muuttui, kun hän sai kirjeen Elina-tädiltään, äitinsä siskolta, joka oli lähtenyt Savonlinnaan vuosikymmeniä sitten. Tule Savonlinnaan, kirjeessä luki. Järjestin sinulle työn Björnbergin perheen taloudesta. He tarvitsevat luotettavan henkilön hoitamaan kartanon hallintoa, ja ajattelin sinua. Kirje oli saapunut kriittisellä hetkellä. Yllättävä halla oli tuhonnut perheen perunasadon, ja rahasta oli tiukempaa kuin koskaan. Hänen vanhempansa, Seppo ja Liisa, epäröivät aluksi, mutta myöntyivät lopulta, että se olisi Ainolle suuri mahdollisuus. Björnbergit ovat seudun mahtavin suku, Eino-pappa totesi keskeyttäen hänen ajatuksensa. Sanotaan, että vanha August teki omaisuutensa vanhoilla sahoilla ennen kuin paperiteollisuus muuttui. Sitten hän laajensi, osti metsiä, perusti tehtaita. Tänään hänen pojanpoikansa Thomas hallitsee kaikkea. Vaikutusvaltainen mies. Kylmät väreet kulkivat Ainon selkää pitkin. Hän ei ollut koskaan ollut tekemisissä rikkaiden ja vaikutusvaltaisten ihmisten kanssa. Hänen peruskoulutuksensa, jonka hän oli saanut yhteisön pienessä kyläkoulussa, tuntui riittämättömältä tulevaan. Entä heidän talonsa? Millainen se on? Hän kysyi yrittäen kuvitella. Se on kuin linna, tyttö. Sijaitsee korkealla paikalla kaupungin kupeessa, näköalalla suoraan selkävesille. Puutarhoja silmän kantamattomiin, juhlasaleja, uima-allas. Sanotaan, että siellä on enemmän huoneita kuin ihminen osaa laskea. Eino-pappa piti tauon. Mutta älä anna sen sokaista. Rikkaatkin itkevät, tosin silkkiliinaan. Vene jatkoi matkaansa ja vähitellen maisema alkoi muuttua. Metsä alkoi väistyä yhä useammin näkyvien talojen tieltä, kunnes he lopulta näkivät Savonlinnan sataman. Ainon sydän hakkasi. Veneiden liike, tavaroita kantavat ihmiset, autojen torvien ja kovien äänien kakofonia. Kaikki tuntui liian kaoottiselta hänen aisteilleen, jotka olivat tottuneet metsän rauhaan. Kun he vihdoin rantautuivat, Aino otti pienen kangaskassinsa ja hyvästeli Eino-papan lämpimällä halauksella. Hän oli viimeinen yhteys hänen entiseen elämäänsä, ja nyt hän olisi yksin täysin tuntemattomassa maailmassa. Tätinsä ohjeiden mukaan hän suuntasi torille, missä hänen piti odottaa Björnbergien auton kuljettajaa. Hän istui penkille, vanhan koivun varjoon ja odotti, tarkkaillen kaupungin vilinää uteliain ja levottomin silmin. 20 minuutin kuluttua univormuun pukeutunut mies lähestyi häntä. Neiti Aino Korhonen, hän kysyi muodollisesti. Kyllä, minä. Olen Kari, Björnbergin perheen autonkuljettaja. Tulin noutamaan teidät. Olkaa hyvä ja seuratkaa minua. Aino seurasi miestä kiiltävän mustan auton luo, joka oli niin puhdas, että se heijasti auringon säteitä kuin peili. Hän ei ollut koskaan astunut sellaiseen autoon. Kari avasi hänelle takaoven ja laittoi hänen laukkunsa tavaratilaan. Auton sisällä oli viileää ilmastoinnin ansiosta toinen ylellisyys, josta Aino oli vain kuullut puhuttavan. Kun auto eteni Savonlinnan katuja pitkin, Aino katseli ikkunasta ihmisiä, kauppoja, toreja. Kaikki näytti suuremmalta, värikkäämmältä, intensiivisemmältä kuin hänen pienessä yhteisössään. Kun he alkoivat nousta vehreämmälle alueelle, talot muuttuivat suuremmiksi, korkeiden muurien ja koristeellisten porttien ympäröimiksi. Lähestymme Björnbergien aluetta, Kari selitti katsellen häntä taustapeilistä. Suurin osa näistä kiinteistöistä kuuluu perheelle tai heidän liittolaisilleen. Lopulta
Ajettuaan valtavasta takorautaportista, he saapuivat tilalle, joka muistutti enemmän puistoa. Kivipäällysteinen tie kiemurteli moitteettomasti hoidettujen puutarhojen läpi, joissa kasvoi vanhoja puita ja kukkatarhoja täydessä loistossaan. Taustalla kohosi mahtavana monumenttina itse kartano, kolmikerroksinen, klassista tyyliä edustava rakennus, jossa oli laajat parvekkeet ja marmoriportaikko, joka johti pääovelle. Hyvänen aika, Aino mutisi kykenemättä peittämään hämmästystään. Vaikuttavaa, eikö? Kari kommentoi hillitysti hymyillen. Sillä on tapana vaikuttaa ihmisiin ensimmäisellä kerralla. Auto pysähtyi portaikon eteen ja Kari avasi Ainolle oven. Hänen jalkansa vapisivat hieman, kun hän astui Björnbergien maille. Portaiden yläpäässä odotti keski-ikäinen nainen pukeutuneena hillittyyn ja tyylikkääseen univormuun. Hänen harmaat hiuksensa oli sidottu tiukalle nutturalle, mutta hänen kasvoillaan oli lämmin hymy. Aino, miten sinä olet kasvanut? Nainen huudahti laskeutuen kiireesti portaita. Minä olen sinun Elina-tätisi. Viimeksi kun näin sinut, olit 5-vuotias. Naiset halasivat, ja Aino tunsi helpotuksen aallon kohdatessaan vihdoin tutut kasvot, vaikka hänen muistonsa tädistä olivatkin hatarat. Tullaan sisään, Elina kutsui. Rouva Clarissa haluaa tavata sinut ennen lounasta, ja sen jälkeen näytän sinulle majoituksesi. Rouva Clarissa, Aino kysyi heidän noustessaan portaita. Clarissa Björnberg, Bernd Vainaan leski. Hän johtaa kaikkea nyt, sen jälkeen kun Bernd jätti meidät 3 vuotta sitten. Aino nyökkäsi yrittäen omaksua kaiken tiedon. Astuessaan kartanoon hänet otti vastaan vaikuttava eteisaula, jossa oli marmorilattia ja kristallikruunu, joka näytti sisältävän 1000 vangittua tähteä. Seiniä koristivat maalaukset, joiden Aino epäili olevan kuuluisien taiteilijoiden alkuperäisteoksia, ja huonekalut näyttivät vuosisatojen takaisilta jäänteiltä. Talossa on yli 30 huonetta. Elina selitti huomaten sisaren tyttärensä hämmästyneen katseen. Pääperheen lisäksi täällä asuu vakituinen henkilökunta. Minä taloudenhoitajana, 2 siivoojaa, 1 kokki, 2 puutarhuria, autonkuljettaja ja 2 vartijaa. Sinun tehtäväsi on auttaa kaiken tämän hallinnoinnissa, toimia minun avustajanani ja mahdollisena sijaisenani. Aino nielaisi. Vastuu tuntui valtavalta hänen rajallisella kokemuksellaan. Mutta ennen kuin hän ehti ilmaista huolensa, heidät keskeytti pitkä, noin 30-vuotias mies, joka laskeutui pääportaikkoa varmoin askelin. Elina täti, äiti etsii sinua. Jotain lauantai-illallisen ruokalistasta, mies sanoi, ennen kuin huomasi Ainon. Hänen tummanruskeat silmänsä tutkivat häntä uteliaasti. Ja tämän täytyy olla uusi avustaja. Kyllä, herra Thomas. Tämä on sisaren tyttäreni, Aino Korhonen. Aino, tämä on Thomas Björnberg, rouva Clarissan vanhin poika. Aino niiasi vaistomaisesti, tietämättä tarkalleen, miten hänen tulisi käyttäytyä perheenjäsenen edessä. Tervetuloa Björnbergien taloon, Thomas sanoi ojentaen kätensä yllättävän epämuodollisesti. Toivottavasti sopeudut tänne hyvin. Äidilläni on suuret odotukset sinun suhteesi. Hänen kätensä kosketus aiheutti Ainossa oudon tunteen, jota hän ei ollut koskaan ennen kokenut. Miehen silmät tuntuivat tunkeutuvan hänen yksinkertaisen ulkokuorensa läpi, kuin ne näkisivät jotain, mitä hän ei itsekään tiennyt. Kiitos herra, teen parhaani, hän vastasi laskien katseensa peittääkseen kasvoilleen nousevan punan. Ihan vain Thomas, kiitos. Herra saa minut tuntemaan itseni isäkseni. Hän hymyili lyhyesti ja kääntyi sitten Elinan puoleen. Olen työhuoneessa, jos äiti tarvitsee minua. Katsoessaan miehen loittonevan, Aino ei voinut olla huomaamatta luontaista eleganssia, jolla hän liikkui, hänen pukunsa moitteetonta leikkausta, itseluottamusta jokaisessa eleessä. Hän oli mies, joka oli syntynyt etuoikeutettuna ja kantoi tuota varmuutta jokaisessa solussaan. Mennään, Elina kuiskasi koskettaen kevyesti hänen käsivarttaan. Rouva Clarissa ei pidä odottamisesta. Seuratessaan tätiään kartanon koristelluilla käytävillä, Ainolle tuli outo tunne, että hän oli astumassa paitsi uuteen taloon, myös uuteen lukuun elämässään. Jokin kertoi hänelle, että tyynet vedet, jotka hän oli tähän asti tuntenut, olivat muuttumassa vuolaiksi koskiksi. Mitä Aino ei tiennyt, oli se, että hänen saapumisensa
Björnbergien kartanoon ei ollut sattumaa, vaan yli 2 vuosikymmentä sitten huolellisesti laaditun suunnitelman tulosta. Suunnitelman, joka oli paljastamaisillaan salaisuuksia, jotka muuttaisivat 2 perheen kohtalon ikiajoiksi. Björnbergien kartanon kirjasto oli tiedon ja ylellisyyden pyhättö. Lattiasta kattoon ulottuvat mahonkihyllyt kätkivät sisäänsä harvinaisia kirjoja ja ensipainoksia. Saimaan ilta-auringon valo siivilöityi korkeiden ikkunoiden läpi luoden kultaisia kuvioita persialaiselle matolle. Nahkaisessa nojatuolissa istuen Clarissa Björnberg tarkkaili ainoa läpitunkevalla katseella, joka kuului ihmiselle, joka oli viettänyt elämänsä arvioiden muita. Sinä olet siis Elinan sisaren tytär, matriarkka sanoi. Hänen äänensä kantoi auktoriteettia, joka ei koskaan ollut tarvinnut korottamista tullakseen kuulluksi. Toivottavasti olet perinyt täitisi pätevyyden. Teen parhaani, etten tuota pettymystä, rouva, Aino vastasi pitäen kätensä ristissä sylissään peittääkseen vapinan. Clarissalla oli ankara kauneus, jota vuodet eivät olleet himmentäneet. Harmaat hiukset oli kammattu moitteettomasti tyylikkäälle kampaukselle, ja laivaston sininen silkkimekko korosti hänen aristokraattista ryhtiään. Hänen silmänsä olivat kuitenkin vaikuttavimmat, samaa tummanruskeaa sävyä kuin Tomaksella, mutta niissä oli laskelmoiva kylmyys, jota pojalla ei ollut. Elina kertoi minulle, että sinulla on vain peruskoulutus. Clarissa jatkoi kaataen itselleen teetä kiinalaisesta posliinikupista. Normaalisti se olisi riittämätöntä tähän tehtävään, mutta luotan hänen arvostelukykyynsä. Sitä paitsi ihmiset ilman muodollista koulutusta yleensä kompensoivat sen uskollisuudella ja hienotunteisuudella. Olenko oikeassa? Minulla ei ehkä ole tutkintotodistuksia, rouva Clarissa, mutta opin nopeasti ja ymmärrän luottamuksen arvon. Aino vastasi yllättyen itsekin äänensä lujuudesta. Lähes huomaamaton hymy karehti Clarissan huulilla. Hyvä on, aloitat huomenna. Elina opettaa sinulle kaiken tarvittavan, mutta pidä mielessäsi, Ainon tällä talolla on säännöt. Ensimmäinen ja tärkein, Björnbergin perheen asiat pysyvät näiden seinien sisäpuolella. Ymmärrän täysin, rouva. Erinomaista. Ja vielä yksi asia, tyttäreni Helena palaa Helsingistä ensi viikolla. Hän on herkkä. Sinun tulee kohdella häntä erityisellä huomiolla. Elina, joka oli tähän asti seissyt hiljaa oven vieressä, rykiäisi pehmeästi. Jos sallitte, rouva Clarissa, ehkä olisi parasta näyttää Ainolle hänen majoituksensa nyt. Hänellä on ollut pitkä matka. Totta kai, Elina, Clarissa teki karkottavan eleen. Illalliseen asti Aino, tasan 8. Poistuessaan kirjastosta Aino päästi huomaamattaan ulos hengityksen, jota ei ollut edes tajunnut pidättävänsä. Elina hymyili hänelle ymmärtäväisesti opastaessaan häntä kartanon käytävillä. Selvisit hyvin, täti kommentoi. Rouva Clarissa saattaa vaikuttaa pelottavalta, mutta hän on oikeudenmukainen. Voita hänen luottamuksensa, niin sinulla on vakaa elämä. Aino vain nyökkäsi, yhä käsitellen kohtaamista. Kävellessään täti näytti hänelle päähuoneet. Muodollisen ruokasalin, jossa oli pöytä 20, musiikkihuoneen Steinway-flygeleineen, talvipuutarhat, oleskeluhuoneet. Jokaisessa yksityiskohdassa pröystäilevä vauraus oli lähes tukahduttavaa jollekin, joka oli kasvanut vain välttämättömimmän keskellä. Ja nämä ovat perheen huoneet, Elina selitti osoittain toisen kerroksen käytävää. Pääsviitti kuuluu rouva Clarissalle. Vieressä on huone, joka oli tohtori Berntin, ja se on pidetty koskemattomana hänen kuolemansa jälkeen. Sitten on Thomaksen huone ja käytävän päässä Helenan, ja missä minun huoneeni on? Aino kysyi. Henkilökunnan siivessä tietenkin. Mutta älä huoli, minun avustajanani saat yhden henkilökunnan parhaista huoneista. He seurasivat toista käytävää, kunnes saapuivat vaatimattomammalle alueelle, joka oli silti ylellinen Ainon mittapuulla. Hänen huoneensa oli tilava, siellä oli 1 hengen sänky, vaatekaappi, kirjoituspöytä ja pieni nojatuoli ikkunan vieressä, josta oli näkymä sivupuutarhaan. Toivottavasti tämä kelpaa, Elina sanoi. Kylpyhuone on jaettu Roosan kanssa, kerroksen siivoojan, mutta hän on erittäin siisti. Tämä on täydellinen, täti. Paljon enemmän kuin mihin olen tottunut. Kun Elina oli lähtenyt valvomaan illallisvalmisteluja, Aino istui sängylle yrittäen omaksua viime tuntien muutokset. Kaikki tuntui epätodelliselta, kartano, ylellisyydet, Björnbergin perhe, erityisesti Thomas, noilla silmillä, jotka tuntuivat näkevän hänen lävitseen. Kevyt koputus oveen keskeytti hänen ajatuksensa.
Avatessaan hän näki suunnilleen hänen ikäisensä nuoren naisen, joka oli pukeutunut talon siivoojien univormuun. Hei, olen Roosa, tyttö esittäytyi ystävällisesti hymyillen. Tulin katsomaan, tarvitsetko apua laukkujen purkamisessa. Hauska tavata, Roosa. Minulla on itse asiassa vain vähän tavaraa, mutta seura kelpaa. Sillä aikaa, kun Aino järjesti vaatimattomia vaatteitaan tilavaan kaappiin, Roosa kertoi hänelle talon rutiineista ja asukkaiden omituisuuksista. Rouva Clarissa herää aina 6, juo kahvin yksin parvekkeella ja viettää sitten aamun työhuoneessa. Thomas on melkein aina poissa hoitamassa liiketoimia, mutta kun hän on kotona, hän pysyttelee yleensä työhuoneessa tai kirjastossa. Hän on varautunut, mutta kohtelias. Entä Helena? Millainen hän on? Aino kysyi uteliaana tyttärestä, jota Clarissa oli kuvaillut herkäksi. Roosan ilme muuttui hienovaraisesti. Helena on monimutkainen. Hän oli melkein vuoden hoidossa Helsingissä klinikalla. Masennus sanovat sen jälkeen, kun sulhanen purki kihlauksen, mutta huhuja liikkuu. Roosa laski ääntään kuin seinillä olisi korvat. Sanotaan, että hän teki merkitsevän eleen kädellään. Ymmärrän, Aino mutisi, käsittäen vihjauksen. Mutta älä huoli. Uudet työntekijät ovat harvoin paljon tekemisissä Helenan kanssa. Hän elää omassa maailmassaan. Roosan lähdettyä Aino kävi nopeasti suihkussa ja puki ylleen parhaan asunsa, yksinkertaisen, mutta hyväkuntoisen vaalean sinisen mekon. Katsoessaan itseään peilistä hän tuli yhtäkkiä tietoiseksi siitä, kuinka irralliselta hän näytti tässä ympäristössä. Hänen mustat, suorat hiuksensa, vaikka olivatkin puhtaat ja kammatut, eivät loistaneet kalliiden kampaamokäyntien tavoin. Hänen kätensä, vaikka puhtaat, näyttivät pientilan työnkänsät. Hänen mekkonsa, vaikka olikin hänen paras, näytti rätiltä verrattuna asuihin, joita hän oli nähnyt Clarissan yllä. Kun kello näytti 7:10, Aino laskeutui illalliselle. Pienempi ruokasali, jota käytettiin arkipäivän aterioilla, majoitti silti mukavasti 10 ihmistä. Pöytä oli katettu posliinilla, kristallilla ja hopealla, ja sytytetyt kynttilät antoivat tilaan pehmeän ja tyylikkään valaistuksen. Clarissa istui jo pöydän päässä, pukeutuneena toiseen mekkoon, tällä kertaa viininpunaiseen sävyyn, joka korosti hänen vaaleaa ihoaan. Thomas saapui hetkiä Ainon jälkeen, vaihdettuaan päivän puvun siniseen kauluspaitaan ja tummiin housuihin. Hyvää iltaa, äiti, hän tervehti, suudellen kevyesti Clarissan otsaa, ennen kuin huomasi Ainon. Hyvää iltaa, Aino, toivottavasti olet sopeutumassa. Kyllä, kiitos. Kaikki ovat olleet hyvin ystävällisiä, hän vastasi, tuntien olonsa epämukavaksi miehen katseen alla. Istu alas, Aino, Clarissa osoitti. Björnbergin perheessä luotetut työntekijät jakavat pöytämme, se on Appeni aloittama perinne. Aino istuutui osoitettuun paikkaan Thomaksen oikealle puolelle ja vastapäätä tyhjää tuolia. Eikö Helena liity seuraamme tänä iltana? Thomas kysyi kaataen itselleen viiniä. Helena on Helsingissä, rakas. Hän palaa ensi viikolla, kuten kerroin Ainolle tänään. Ai niin, kaikkien näiden matkojen kanssa en pysy kärryillä, missä kaikki ovat. Elina valvoi henkilökohtaisesti tarjoilua, kun 2 sisäkköä toi ruokia. Alkukeitoksi kantarellikeittoa, sen jälkeen paistettua saimaan kuhaa yrteillä ja lopuksi lakkapannakottaa. Kaikki tarjoiltiin sellaisella muodollisuudella, että Aino tunsi olonsa entistäkin vieraammaksi tarkkaillen kiivaasti, mitä aterimia hänen tulisi käyttää milloinkin. Keskustelu illallisen aikana pyöri pääasiassa perheen liiketoimien ympärillä, marjauutteiden vienti, joka oli kasvussa, ongelmat yhden rahtialuksen kanssa, uusi luonnonkosmetiikkalinja, jonka he suunnittelivat lanseeraavansa. Entä sinä, Aino? Thomas kysyi yhtäkkiä. Mitä mieltä olet pienestä perheyrityksestämme? Kysymys yllätti hänet. En tiedä, voinko sanoa mielipidettäni, koska olen vasta saapunut, mutta se vaikuttaa vaikuttavalta yritykseltä, erityisesti koska se arvostaa alueemme tuotteita. Thomas hymyili, näyttäen aidosti kiinnostuneelta hänen vastauksestaan. Ja sinä tunnet metsän tuotteet hyvin, kuvittelisin. Kasvoit, missä se olikaan, Saimaan saaressa. Pieni yhteisö noin 4 tunnin venematkan päässä täältä. Viljelemme pääasiassa perunaa ja keräämme marjoja. Mielenkiintoista, Clarissa kommentoi, vaikka hänen äänensävynsä viittasi päinvastaiseen. Ehkä paikallistuntemuksestasi voi olla hyötyä liiketoiminnallemme joskus. Thomas etsii aina uusia näkökulmia. Itse asiassa, Thomas lisäsi, olemme laajentamassa luomutuotelinjaamme. Näkemyksesi perinteisistä viljely- ja keräysmenetelmistä voisi olla arvokas.
Thomaksen kiinnostus vaikutti vilpittömältä ja Aino tunsi olonsa vähemmän jännittyneeksi. Olisi ilo auttaa, jos vain voin. Illallisen jälkeen Clarissa vetäytyi huoneisiinsa jättäen Thomaksen ja Ainon hetkeksi kahden käytävään. Älä anna ylellisyyden ja muodollisuuksien pelotella sinua, hän sanoi matalammalla, intiimimmällä äänellä. Pohjimmiltaan olemme vain ihmisiä. Hyvin erilaisia ihmisiä, Aino vastasi, kykenemättä pidättelemään huomiotaan. Thomas nauroi pehmeästi ja miellyttävästi. Ulkonäkö voi pettää, Aino. Joskus suurimmat erot ovat siellä, missä vähiten odotamme, ja suurimmat yhtäläisyydet piilossa olosuhteiden kerrosten alla. Ennen kuin hän ehti vastata, Elina keskeytti heidät tullessaan käytävää pitkin. Aino, voisitko auttaa minua ruokakomeron inventaariossa? Voidaan samalla aloittaa koulutuksesi. Totta kai, täti, kääntyen Thomaksen puoleen hän nyökkäsi kevyesti. Hyvää yötä, herra. Tarkoitan, Thomas. Hyvää yötä, Aino, hän vastasi hymyillen tavalla, joka jäi hänen mieleensä kauan sen jälkeen, kun hän oli mennyt nukkumaan. Seuraavien 2 viikon ajan Aino sukelsi kartanon rutiineihin. Elinan ohjauksessa hän oppi hallinnon monimutkaiset yksityiskohdat, ruokien ja puhdistusaineiden varaston hallinnasta, aina henkilökunnan työvuorojen valvontaan ja perheen lukuisten sosiaalisten tapahtumien järjestämiseen. Hänen yhteytensä Clarissaan oli muodollinen ja rajoittui aamupalavereihin, joissa keskusteltiin päivän toimista. Thomas sen sijaan, vaikka viettikin suurimman osan ajastaan kartanon ulkopuolella, hakeutui hänen seuraansa aina ollessaan kotona. Hän kyseli hänen elämästään saaristossa, hänen mielipiteitään kirjoista, lainaten hänelle teoksia kirjastosta, ja jakoi tarinoita liikematkoiltaan. Eräänä sunnuntai-iltapäivänä, kun talo oli hiljainen suurimman osan henkilökunnasta ollessa vapaalla, Aino käytti tilaisuutta hyväkseen tutkiakseen puutarhoja. Hän löysi pensasaidan takaa piilosta pienen lehtimajan, jota ympäröivät köynnösruusut. Hän istui puupenkille nauttien kaukaisesta järvinäköalasta ja harvinaisesta yksinäisyyden hetkestä. Tämä on myös minun suosikkipaikkani, sanoi miehen ääni hänen takanaan saaden hänet hätkähtämään. Thomas lähestyi pukeutuneena rentoihin vaatteisiin, valkoiseen pellavapaitaan ja tummiin housuihin. Anteeksi, jos säikytin. En tiennyt, että täällä käy kukaan. Harvat tietävät tästä paikasta. Isoisäni rakensi tämän isoäidilleni, joka rakasti ruusuja. Hän istui hänen viereensä pitäen kunnioittavan välimatkan. Löysin muutaman kirjan, joista luulen sinun pitävän. Jätin ne huoneeseesi. Kiitos. Olen nauttinut todella paljon keskusteluistamme kirjallisuudesta. Niin minäkin. Hän piti tauon kuin valitsisi sanojaan huolellisesti. Tiedätkö, Aino, minulla on outo tunne, että olisimme tunteneet toisemme paljon kauemmin. Ainon sydän löi nopeammin. Miten niin? En osaa selittää. Sinussa on jotain, mikä tuntuu tutulta, kuin polkumme olisivat kohdanneet aiemmin. Ennen kuin Aino ehti vastata, he kuulivat Elinan äänen kutsuvan häntä. Minun täytyy mennä, hän sanoi nousten nopeasti. Aino, Thomas kutsui, kun hän oli jo loittonemassa. Helena saapuu huomenna. Halusin vain kertoa. Sinä yönä Ainon oli vaikea nukkua. Thomaksen sanat kaikuivat hänen mielessään. Siinä tavassa, jolla hän katsoi häntä, oli jotain, aivan kuin hän todella näkisi hänen yksinkertaisen ulkokuorensa läpi. Ja miksi hän oli varoittanut häntä erityisesti Helenan saapumisesta? Oliko siinä jokin piilomerkitys? Hän heräsi seuraavana aamuna outoon levottomuuteen. Auttaessaan Elinaa Helenan saapumisvalmisteluissa hän huomasi epätavallista liikehdintää henkilökunnan keskuudessa. Kaikki vaikuttavat hermostuneelta Helenan paluun vuoksi, hän kommentoi Roosalle, järjestellessään tuoreita kukkia Clarissan tyttären huoneeseen. Hän voi olla arvaamaton, Roosa vastasi asetellen verhoja, yhdessä hetkessä vaativa, seuraavassa täysin apaattinen. Ja sen jälkeen, kun hän palasi klinikalta, hänellä on ollut raivokohtauksia, jotka pelottavat jopa rouva Clarissaa. Aino omaksui tiedon hiljaisena, asetellen valkoisia liljoja kristallimaljakkoon Helenan lempikukkia Elinan mukaan. Järjestellessään terälehtiä hänen katseensa osui valokuvakehykseen yöpöydällä. Teini-ikäinen Helena, nuoren Thomaksen ja keski-ikäisen miehen vieressä, jonka hän oletti olevan edesmennyt Bernd, jokin kuvassa vangitsi hänen huomionsa. Helenan silmät, identtiset Thomaksen ja Clarissan silmien kanssa, tuo erikoinen tummanruskea sävy, joka näytti melkein kultaiselta tietyssä valossa. Ja sitten kuin salamanisku, muisto nousi pintaan. Hänen äitinsä vanha medaljonki, säilöttynä pieneen puurasiaan kotona, sisällään haalistunut valokuva nuoresta miehestä, jolla oli täsmälleen samanlainen katse.
Musta Mercedes-Benz ajoi kartanon porteista tasan kello 3 iltapäivällä, täsmällisyys, jonka Aino oli jo oppinut olevan Björnbergin perheen tavaramerkki. Huoneensa ikkunasta hän katseli, kun Kari avasi auton oven ja hoikka, ruskeahiuksinen nainen astui sulavasti ulos takapenkiltä. Helena Björnberg oli saapunut. Clarissa ja Thomas odottivat häntä portaiden yläpäässä. Jopa etäältä Aino saattoi aistia jännityksen matriarkan hartioissa. Halaus äidin ja tyttären välillä näytti muodolliselta, melkein harjoitellulta. Thomas sen sijaan kietoi sisarensa lämpimään halaukseen, nostaen hänet hetkeksi ilmaan. Aino. Elinan ääni säikäytti hänet. Rouva Clarissa pyysi sinua saapumaan siniseen salonkiin 0,5 tunnin kuluttua, esitelläkseen sinut virallisesti neiti Helenalle. Olen siellä, Aino vastasi kääntyen pois ikkunasta. Hän tunsi selittämätöntä levottomuutta ajatellessaan Helenan tapaamista, erityisesti sen oudon yhteyden jälkeen, jonka hän oli huomannut valokuvassa. 30 minuuttia myöhemmin Aino astui siniseen salonkiin, joka oli nimetty niin laivaston sinisen ja kultaisen sisustuksensa vuoksi. Helena istui sohvalla viinilasi kädessään kellonajasta huolimatta. Seisten takan vieressä Clarissa piti yllä moitteetonta ryhtiään, kun taas Thomas tarkkaili näkymää kauemmasta nurkasta nojaten kirjahyllyyn. Tässä hän on, Clarissa ilmoitti. Helena, tämä on Aino Korhonen, Elinan sisaren tytär ja uusi hallinnollinen avustajamme. Aino niiasi kevyesti. Hauska tavata, neiti Helena. Helena tutki häntä läpitunkevalla ja analyyttisella katseella, joka muistutti Clarissan katsetta, mutta siinä oli jotain muutakin, kuumeinen intensiteetti, melkein häiritsevä. Hän oli kiistattoman kaunis, samoilla aristokraattisilla piirteillä kuin Thomas, mutta hänen kauneudessaan oli jotain haurasta, kuin hienoa posliinia särkymisen partaalla. Sinä olet siis äidin uusi suojatti, Helena sanoi vihdoin, hänen äänensä yllättävän melodinen. Mielenkiintoista, et näytä lainkaan Elinalta. Helena, Clarissa varoitti lempeästi. Mitä? Teen vain havaintoja. Helena otti siemauksen viiniä. Itse asiassa hän muistuttaa minua jostakusta. Eikö vain Thomas? Thomas liikahti epämukavasti. En tiedä, kehen viittaat, Helena. Arvoituksellinen hymy karehti Helenan huulilla. Etkö, luulin, että olisit huomannut myös. Tuo leuka silmien muoto. Hän jätti lauseen kesken, nauttien luomastaan jännitteestä. Aino on käytettävissäsi auttaakseen sinua asettumaan. Clarissa puuttui puheeseen vaihtaen aihetta. Mitä tahansa tarvitsetkin, voit kääntyä hänen puoleensa. Kuinka ystävällistä sinulta, äiti, määrätä joku erityisesti minua varten? Etkö luota, että pystyn huolehtimaan itsestäni kokonaisen klinikkavuoden jälkeen? Äänensävy oli kevyt, mutta sanat kantoivat hienovaraista myrkkyä. Se on vain kohteliaisuutta, Helena. Ei mitään muuta. Tietysti, Helena käänsi huomionsa Ainoon. Ja mistä sinä tulet, Aino Korhonen? Eräästä saaristoyhteisöstä muutaman tunnin venematkan päästä, Saimaan saaresta. Tyttöjärveltä. Helena mutisi, äkillisen ja aidon kiinnostuksen vallassa. Täytyy olla kiehtovaa kasvaa niin vapaana sosiaalisista kahleista odotuksista. Kerro minulle perheestäsi. Vanhempani ovat pienviljelijöitä. Meillä on pieni perunamaa ja keräämme marjoja. Yksinkertaista, mutta rehellistä elämää. Entä äitisi? Mikä hänen nimensä on? Liisa. Liisa, Helena toisti kun maistellen nimeä. Ja onko hän aina asunut siellä? Ei. Hän tuli nuorena Mikkelin suunnalta tavattuaan isäni. Jokin välähti Helenan silmissä. Tunnistus. Voiton riemu? Mutta se oli niin nopeaa, ettei Aino ollut varma. Kiehtovaa. Meidän täytyy keskustella tästä lisää, Helena nousi sulavasti. Nyt, jos suotte anteeksi, minun täytyy levätä. Matka oli uuvuttava. Helenan lähdettyä epämukava hiljaisuus laskeutui huoneeseen. Clarissa näytti kadonneen ajatuksinsa. Hänen kasvonsa olivat läpitunkematon naamio. Hän vaikuttaa voivan hyvin, Thomas kommentoi lopulta. Paremmin kuin viime vierailuilla. Kyllä, Clarissa myöntyi, vaikka hänen äänensävyynsä ei liittynyt vakuuttuneisuutta. Aino, voit poistua. Minulla on asioita keskusteltavana Thomaksen kanssa. Anteeksi, Aino mutisi poistuen salongista. Kuitenkin, sen sijaan että olisi etääntynyt, jokin pakotti hänet pysymään lähellä, piilossa raollaan olevan oven takana. Hän tiesi sen olevan väärin, mutta keskustelu tuntui jollain tapaa liittyvän häneen. Näitkö, miten hän reagoi? Clarissan ääni kuului selvästi, vaikka olikin hiljainen. Meidän ei olisi pitänyt tuoda häntä tänne. Se on liian riskialtista. Se oli sinun ideasi, äiti, Thomas vastasi.
Sinä vaadit sitä, kun Elina mainitsi sisaren tyttärensä. En tiennyt, että se olisi niin ilmeistä. Mitä odotit? Ettei yhdennäköisyyttä olisi lainkaan. Toivoin, että se olisi tarpeeksi hienovarainen jäädäkseen huomaamatta. Helena on aivan liian tarkkaavainen omaksi parhaakseen. Tauko. Meidän on oltava varovaisia. Jos Helena alkaa yhdistellä palasia, luuletko todella, ettei hän tiedä? Kaiken sen jälkeen, jos hän tietäisi varmasti, hän olisi jo käyttänyt sitä meitä vastaan. Ei, hän epäilee, mutta hänellä ei ole todisteita. Ja meidän on pidettävä asia niin. Aino vetäytyi hiljaa pois, sydän hakaten voimakkaasti. Mistä he puhuivat? Mitä palasia Helena voisi yhdistellä? Ja miksi hänen läsnäolonsa talossa vaikutti olevan osa jotain Clarissan suunnitelmaa? Seuraavina päivinä Aino huomasi hienovaraisen muutoksen kartanon ilmapiirissä. Helena tarkkaili häntä jatkuvasti, kiinnostuksella, joka vaihteli aidon uteliaisuuden ja jonkin synkemmän välillä. Clarissa puolestaan tuntui välttelevän kahdenkeskistä aikaa hänen kanssaan, delegoiden yhä enemmän vastuuta Elinalle. Vain Thomas piti yllä samaa asennetta ystävällisenä, huomaavaisena, etsien aina hänen seuraansa ollessaan kotona. Heidän keskusteluistaan tuli Ainon päivien kohokohtia, hetkiä, jolloin hän saattoi väliaikaisesti unohtaa häntä ympäröivät mysteerit. Eräänä erityisen lämpimänä iltapäivänä, kun Aino järjesti postia työhuoneessa, Helena yllätti hänet. Aina töissä. Clarissan tyttö kommentoi astuen sisään koputtamatta. Hänellä oli yllään kevyt kesämekko, joka korosti hänen laihaa vartaloaan. Äidin täytyy olla haltioissaan omistautumisestasi. Tämä on työtäni, neiti Helena. Ole kiltti vain Helena. Inhoan muodollisuuksia. Hän käveli työhuoneen poikki, sormien liukuessa huonekalujen yli kuin etsien pölyä. Sinä ja Thomas olette lähentyneet. Se ei ollut kysymys, mutta Aino tunsi, että hänen oli vastattava. Herra Thomas on ollut hyvin ystävällinen. Olen varma siitä. Helena hymyili, hymy, joka ei yltänyt hänen silmiinsä. Veljelläni on aina ollut heikkous toivottomiin tapauksiin. Kaikella kunnioituksella en pidä itseäni toivottomana tapauksena. Etkö? Helena kallisti päätään tutkien häntä. Tyttö Järveltä, ilman muodollista koulutusta, ilman suhteita, työskentelemässä yhdelle Suomen vaikutusvaltaisimmista suvuista. Miksi sinä sitä kutsut? Aino pysyi hiljaa, kieltäytyen provosoitumasta. Tiedätkö, mikä sinussa on mielenkiintoisinta, Aino Korhonen? Helena jatkoi. Se, ettet oikeastaan kuulu mihinkään. Et enää sinne järvimaailmaasi, mutta et todellakaan meidänkään. Sielu limbossa. Hän lähestyi, laskien ääntään kuin jakaen salaisuuden. Tai ehkä minä olen väärässä. Ehkä sinä kuulut tähän maailmaan enemmän kuin kuvitteletkaan. Kylmät väreet kulkivat Ainon selkää pitkin. En ymmärrä, mitä tarkoitatte, etkö? Helena avasi kirjoituspöydän laatikon, penkoen huolettomasti papereita. Oletko koskaan kysynyt äidiltäsi isästäsi, todellisesta isästäsi? Minun isäni on Seppo Korhonen. Ihanko totta? Helena otti jotain laatikosta pienen kirjekuoren ja laittoi sen taskuunsa ennen kuin Aino ehti nähdä, mitä se oli. Kiehtovaa, kuinka helposti hyväksymme tarinat, joita meille lapsena kerrotaan. Etkö koskaan kyseenalaistanut, miksi et näytä tippaakaan rehelliseltä Sepolta? Aino tunsi veren hyytyvän suonissaan. Oli totta, ettei hänellä ollut isänsä tummaa ihoa ja voimakkaita piirteitä, vaan hän oli perinnyt äitinsä vaaleamman ihon ja mantelin muotoiset silmät. Mutta hän ei ollut koskaan kyseenalaistanut sitä. Monet lapset eivät näyttäneet vanhemmiltaan. Yritätte sekoittaa minua, neiti Helena. En tiedä miksi, mutta se ei tule onnistumaan. Helena nauroi, kristallinkirkas ääni, joka oli ristiriidassa hetken jännitteen kanssa. En yritä sekoittaa sinua, Aino. Yritän avata silmäsi. Meillä on enemmän yhteistä kuin kuvitteletkaan. Ennen kuin Aino ehti vastata, Elina ilmestyi ovelle. Aino, rouva Clarissa tarvitsee varastoraportin. Helena, äitisi etsi sinua. Helena loi viimeisen arvoituksellisen katseen Ainoon. Jatketaan keskusteluamme toisena päivänä. Tyttö Järveltä. Helenan lähdettyä Aino seisoi liikkumattomana yrittäen käsitellä juuri tapahtunutta. Älä kuuntele häntä, Elina neuvoi lähestyen. Helena on aina pitänyt ihmisten kanssa pelaamisesta. Se on osa hänen ongelmaansa. Mutta miksi minun kanssani? Tuskin tunnemme. Elina epäröi kuin punniten sanojaan huolellisesti. Helenalla on erityinen kyky havaita haavoittuvuuksia. Ja sinä, rakas, olet uusi täällä vielä sopeutumassa. Se tekee sinusta helpon kohteen. Selitys oli järkeenkäypä, mutta se ei rauhoittanut Ainon tuntemaa levottomuutta. Helenan sanat olivat koskettaneet arkaa kohtaa, jonka olemassaolosta hän ei ollut edes tiennyt.
Sinä iltana illallisella Helena oli oudon hiljainen, melkein sydämellinen. Clarissa ja Thomas keskustelivat liiketoimista, kun taas Aino yritti keskittyä ruokaan välttäen Helenan katsetta. Sain tänään mielenkiintoisen puhelun, Helena ilmoitti yhtäkkiä, keskeyttäen keskustelun uudesta marjanjalostamosta. Isän lakimieheltä Clarissa laski aterimensa hitaasti. Ja mitä Gabriel halusi? Ilmeisesti isän testamentissa on joitakin lausekkeita, joita ei ole vielä pantu täytäntöön. Lausekkeita, joista edes sinä, äiti, et tiennyt. Minkä tyyppisiä lausekkeita? Thomas kysyi otsakurtussa, liittyen julkisesti tunnustamattomiin edunsaajiin. Helena katsoi suoraan Ainoon. Eikö olekin kiehtovaa, miten salaisuudet löytävät aina tiensä päivänvaloon? Helena, tämä ei taida olla sopiva aihe illalliselle, Clarissa sanoi, hänen äänensä jännittynyt kuin viulunkieli katkeamispisteessä. Miksi ei? Olemme kaikki perhettä täällä, Helena hymyili suloisesti. Tai melkein kaikki. Riittää, Thomas löi nyrkkinsä pöytään, yllättäen kaikki. Jos sinulla on jotain sanottavaa, Helena, sano se suoraan. Muussa tapauksessa kunnioita äitimme pöytää. Helena nojasi taaksepäin tuolissaan, tyytyväisyyden kimallus silmissään. Ajattelin vain, että meidän pitäisi olla avoimia perheen asioista. Erityisesti ottaen huomioon viimeaikaiset käänteet. Loppuillallinen sujui raskaassa hiljaisuudessa, jonka rikkoivat vain pakotetut kommentit ruuasta tai säästä. Aino tunsi kaikkien katseiden painon, Helenan ilkikurisen tyytyväisyyden, Clarissan huonosti peitetyn huolen, Thomaksen intensiivisyyden, jota hän ei osannut tulkita. Myöhemmin huoneessaan Aino ei saanut unta. Helenan vihjailut kaikuivat hänen mielessään, yhdessä niiden keskustelunpätkien kanssa, jotka hän oli kuullut Clarissan ja Thomaksen välillä. Hänessä oli jokin yhteys tähän perheeseen, josta hän ei tiennyt. Kevyt koputus oveen säikäytti hänet. Avatessaan oven hän näki Roosan, joka näytti hermostuneelta. Herra Thomas pyysi tapaamaan hänet lehtimajalla, siivooja kuiskasi. Sanoi, että se on tärkeää. Nyt jo. Kello on melkein 11 illalla. Hän vaikutti kiireiseltä. Sanoi, ettei kukaan saa tietää. Aino epäröi. Osa hänestä käski olla menemättä, että se voisi olla vaarallista. Mutta toinen, vahvempi osa tarvitsi vastauksia. Kiitos, Roosa. Hän puki kevyen neuletakin yöpaitansa päälle ja laskeutui hiljaa takaovesta välttäen pääkäytäviä. Yö oli kirkas, täysikuu valaisi puutarhan hopeisilla sävyillä. Polku lehtimajalle ei ollut koskaan tuntunut näin pitkältä. Jokainen puiden luoma varjo sai hänen sydämensä hakkaamaan nopeammin. Kun hän vihdoin saapui perille, hän löysi Thomaksen seisomasta katse suunnattuna järvelle. Kuullessaan hänen askeleensa mies kääntyi nopeasti. Sinä tulit, hän sanoi, helpotusilmeinen hänen äänessään. En ollut varma, tulisiko. Mitä tapahtuu, Thomas? Miksi kaikki tämä salailu? Hän lähestyi, hänen kasvonsa vakavina kuun valossa. Helena on oikeassa, Aino. On asioita sinusta perheestäsi, joita et tiedä. Asioita, joita äitini on yrittänyt salata vuosia. Aino tunsi jalkojensa pettävän. Mitä asioita? On parasta nyt istut. Aino totteli, istuen lehtimajan penkille. Thomas pysyi pystyssä, ikään kuin fyysinen läheisyys tekisi tulevasta paljastuksesta vaikeamman. Isäni Bernd Björnberg vieraili usein saaristoyhteisöissä valvomassa yrityksen sosiaalisia projekteja. Siitä on yli 25 vuotta. Hän piti tauon, valiten sanojaan huolellisesti. Yhdellä näistä matkoista hän tapasi nuoren naisen nimeltä Liisa. Hänen äitinsä nimi Thomaksen huulilla sai Ainon jäätymään. Mitä sinä vihjaat? En vihjaa, Aino. Sanon suoraan. Isälläni ja äidilläsi oli suhde. Lyhyt, mutta tarpeeksi merkittävä saadakseen aikaan seurauksia. Ei. Aino pudisti päätään kieltäen. Minun isäni on Seppo, aina ollut. Seppo tapasi äitisi, kun tämä oli jo 2 kuukaudella raskaana. Hän hyväksyi äitisi, hyväksyi sinut, antoi sinulle nimen ja kodin. Siksi kunnioitan häntä suunnattomasti. Aino nousi seisomaan, hänen päässään pyöri. Mistä sinä tiedät tämän? Kuinka voit olla niin varma? Koska isäni tunnusti kaiken äidilleni ennen kuolemaansa. Tunnon tuskat kalvoivat häntä vuosia. Ja koska... Thomas epäröi katsoen häntä suoraan silmiin. Koska sinulla on hänen silmänsä, Aino. Björnbergien silmät. Samat silmät, jotka Helena huomasi heti ensihetkellä nähtyään sinut. Palaset alkoivat loksahdella paikoilleen. Clarissan äkillinen kiinnostus tuoda hänet kartanoon, Helenan huomiot kuiskatut keskustelut. Kaikki kävi järkeen karmealla tavalla. Joten minä olen, hänen äänensä petti. Minun sisarpuoleni, Thomas täydensi, hänen äänensä sekoitus surua ja outoa hellyyttä.
Ja Helenan Ainon maailma romahti. Koko hänen identiteettinsä, koko hänen tarinansa, kaikki mitä hän oli uskonut todeksi, mureni kuin hiekkalinna nousevan veden alla. Miksi äitisi toi minut tänne? Jos hän tiesi kuka olen, miksi hän halusi minut lähelleen? Sitä osaa en ymmärrä täysin. Mutta tunnen äitini, hän ei koskaan tee mitään ilman laskelmoitua tarkoitusta. Thomas lähestyi koskettaen kevyesti hänen olkapäätään. Tärkeintä nyt on, että tiedät totuuden. Mitä teet sillä, on sinun valintasi. Aino vetäytyi hänen kosketuksestaan, kykenemättä käsittelemään niin paljon tietoa kerralla. Minun täytyy ajatella. Minun täytyy olla yksin. Ymmärrän. Mutta Aino, hän tarttui hänen ranteeseensa, kun hän kääntyi lähteäkseen. Helena sai hiljattain tietää isäni testamentin lausekkeesta. Lausekkeesta, joka tunnustaa ja huolehtii kaikista lapsista, joita hänellä on saattanut olla avioliiton ulkopuolella DNA-todisteen perusteella. Se tekisi sinusta laillisen perillisen huomattavalle osalle Björnbergien omaisuutta. Luuletko, että olen järkyttynyt rahasta? Aino veti kätensä vapaaksi. Sain juuri tietää, että koko elämäni on rakennettu valheelle. Että mies, jota olen kutsunut isäksi 25 vuotta, ei ole biologinen isäni. Ja sinä olet huolissasi rahasta. Ei, olen huolissani sinusta, Thomas vastasi, turhautuminen ilmeistä hänen äänessään. Helena ei tule tekemään asioista helppoja. Hän näkee sinut uhkana perinnölleen. Ja äitini, hän huokaisi raskaasti. Äitini tekee mitä tahansa suojellakseen perheen nimeä. Entä sinä? Mitä sinä haluat? Aino kysyi yhtäkkiä tietoisena todellisesta kysymyksestä, joka häntä piinasi. Thomas pysyi hiljaa pitkän hetken, katse kiinnittyneenä hänen silmiinsä. Haluan, että löydät paikkasi, Aino, mikä se sitten onkin. Vaikka se ei olisikaan minun rinnallani. Tunnustus jäi ilmaan heidän väliinsä, ladattuna merkityksillä, joita Aino ei ollut valmis kohtaamaan. Sanomatta enää sanaakaan hän kääntyi ja juoksi takaisin kartanoon, kyyneleet sumentaen hänen näkönsä. Juostessaan hän ei huomannut puiden varjossa piilottelevaa hahmoa, Helenaa, arvoituksellinen hymy huulillaan ja pieni nauhuri kädessään. Sade hakkasi Savonlinnaa armottomasti, muuttaen kartanon puutarhat mutaisiksi lammikoiksi ja luoden vesisateen, joka eristi kiinteistön muusta maailmasta. Aino katseli pisaroiden valumista huoneensa ikkunaa pitkin, miettien kuinka hänen elämänsä oli muuttunut täysin vain yhdessä yössä. 3 päivää oli kulunut Thomaksen paljastuksesta lehtimajalla. 3 päivää, joiden aikana Aino oli tuskin poistunut huoneestaan vedoten huonoon oloon. Elina oli huolissaan tuonut hänelle aterioita, jotka olivat jääneet lähes koskemattomiksi. Hän ei pystynyt syömään, ei nukkumaan. Hän vain kävi loputtomasti läpi tuota keskustelua yrittäen ymmärtää, mitä se merkitsi hänen identiteetilleen, tulevaisuudelleen, käsitykselleen siitä, kuka hän oli. Pehmeä koputus oveen keskeytti hänen ajatuksensa. Aino, se oli Elinan ääni. Saanko tulla sisään? Kyllä, täti, hän vastasi kääntyen pois ikkunasta. Elina astui sisään tarjottimen kanssa, jolla oli teetä ja keksejä. Hänen normaalisti tyynet kasvonsa olivat huoliryppyjen ja tummien silmänalusten merkitsemät. Meidän täytyy puhua, taloudenhoitaja sanoi asettaen tarjottimen yöpöydälle, siitä mitä Thomas sinulle kertoi. Aino kääntyi jyrkästi tätinsä puoleen. Sinä tiesit. Elina nyökkäsi hitaasti, syyllisyyden paino näkyi hänen väsyneissä silmissään. Liisa on minun sisareni, Aino, totta kai minä tiesin. Miksi ette koskaan kertoneet minulle, miksi elää valheessa 25 vuotta? Liisa rakastaa Seppoa syvästi. Kun hän tapasi Berntin, hän oli nuori, naivi, lumoutunut rikkaasta ja vaikutusvaltaisesta miehestä, joka lupasi hänelle kuun taivaalta. Elina istui sängyn reunalle, kädet ristissä sylissään. Bernd ei kertonut hänelle olevansa naimisissa, ei ennen kuin sai tietää hänen olevan raskaana. Silloin hän tarjosi hänelle rahaa ongelman ratkaisemiseksi. Aino tunsi vatsansa kääntyvän. Hän halusi, että äiti tekee abortin. Äitisi kieltäytyi. Mutta skandaali olisi ollut tuhoisa Björnbergien maineelle, joten Bernd vaati häntä katoamaan. Silloin Seppo astui hänen elämäänsä hyvä mies, joka rakasti häntä kaikesta huolimatta ja hyväksyi sinut tyttärekseen. Ja sinä autoit ylläpitämään tätä valhetta. Suojellakseni sinua, Aino, antaakseni sinulle mahdollisuuden kasvaa kaukana tämän perheen myrkyllisyydestä. Elina huokaisi syvään. Kun Clarissa otti minuun yhteyttä 2 kuukautta sitten sanoen haluavansa tuoda sinut tänne töihin, kauhistuin. Yritin puhua hänet ympäri, mutta mitä? Mutta hänellä oli valttikortteja. Hän uhkasi paljastaa kaiken, tuhota rauhan
jonka äitisi ja Seppo olivat niin huolellisesti rakentaneet. Sanoi, että jos en tekisi yhteistyötä, hän lähettäisi lakimiehet saareen. Aino tunsi vihan aallon kulkevan kehonsa läpi. Miksi nyt? Miksi 25 vuoden jälkeen Clarissa päätti tuoda minut lähelleen? Berntin testamentti, Elina vastasi vahvistaen sen, mitä Thomas oli sanonut. Hieman ennen kuolemaansa, syyllisyyden vaivaamana, hän sisällytti siihen lausekkeen, joka tunnustaa kaikki avioliiton ulkopuoliset lapset. Clarissa piti sen salassa vuosia, mutta hiljattain perheen lakimies Gabriel alkoi painostaa, että Berntin viimeinen tahto pantaisiin täytäntöön. Joten hän toiminut tänne, mitä varten? Pitäkseen minut hallinnassaan, tarkkaillakseen minua, arvioidakseen sinua, nähdäkseen olisitko todellinen uhka imperiumille, jonka hän oli rakentanut. Elina kosketti kevyesti Ainon käsivartta, mutta luulen, että tapahtui jotain odottamatonta. Hän alkoi nähdä sinussa ominaisuuksia, joita hän ihaili. Thomas varmasti näki. Aino tunsi kasvojensa kuumottavan ajatellessaan Thomasta, katseita, keskusteluja, kasvavaa läheisyyttä. Kaikki oli nyt heidän paljastuneen sukulaisuutensa tahraamaa. Entä Helena? Tietääkö hän? On epäillyt jo pitkään. Helena on aina ollut aivan liian tarkkanäköinen. Lapsena hän löysi kirjeitä, joita Bernd oli säästänyt, kirjeitä sinun äidiltäsi. Löytö mursi hänet myötävaikuttaen hänen tunne-elämän ongelmiinsa. Aino omaksui tiedon hiljaisuudessa. Niin monta elämää, joihin salaisuudet ja valheet olivat vaikuttaneet, niin monta menetettyä vuotta. Mitä minun pitäisi tehdä nyt, täti? Hän kysyi lopulta hänen äänensä pienenä, melkein lapsellisena. Sen voit vain sinä päättää, rakas. Mutta tiedä, että riippumatta siitä, mikä veri suonissasi virtaa, sinä olet se, joka valitset olla. Seppo ei ehkä antanut sinulle elämää, mutta hän antoi sinulle rakkauden, arvot, luonteen asioita, joita mikään DNA-testi ei voi mitata. Elinan lähdettyä Aino istui sängyllä pitkiä minuutteja käsitellen kaikkea oppimaansa. Lopulta uudella päättäväisyydellä hän nousi ja vaihtoi vaatteet. Oli aika kohdata totuus niin tuskallinen kuin se olikin. Hän laskeutui portaita päättäväisenä etsimään Clarissan. Käytävällä, joka johti matriarkan työhuoneeseen, hän kuuli korotettuja ääniä kirjastosta. Hän lähestyi hiljaa tunnistaen Helenan ja Clarissan äänet kiivaasta väittelystä. Et voi vain sivuuttaa sitä. Helenan ääni oli täynnä raivoa. Hänellä on yhtä suuri oikeus perintöön kuin minulla ja Thomaksella. Se ei ole sinun päätettävissäsi, Helena, Clarissa vastasi, hänen äänensä kylmä vastakohtana tyttären kiihkolle. Ai ei, ehkä minun pitäisi viedä tämä oikeuteen sitten. Olen varma, että sanomalehdet rakastaisivat tarinaa loistava Bernd Björnberg ja hänen suhteensa saaristolaistyttöön. Äpärä tytär piiloteltuna 2 vuosikymmentä. Voin kuvitella otsikot. Et uskaltaisi. Älä testaa minua, äiti. Et kaiken sen jälkeen, mitä olet saanut minut kestämään. Helenan ääni madaltui, muuttuen melkein myrkylliseksi kuiskaukseksi. Sinä suljit minut siihen klinikkaan vaietaksesi minut, jotta en kertoisi maailmalle, millainen mies isä todella oli. Mutta nyt minulla on elävä todiste kävelemässä tämän talon käytävillä. Aino perääntyi, järkyttyneenä Helenan äänessä olevan vihan voimakkuudesta. Kääntyessään lähteäkseen hän törmäsi Thomakseen, joka ilmeisesti myös kuunteli keskustelua. Mennään, hän kuiskasi, ohjaten häntä hellästi käsivarresta läheiseen tyhjään huoneeseen, pieneen musiikkihuoneeseen, jota harvoin käytettiin. Sinun ei olisi pitänyt kuulla tuota. Eikö minun olisi pitänyt kuulla totuutta? Aino tiuskaisi aggressiivisemmin kuin oli tarkoittanut. Lisää salaisuuksia, Thomas. Eikö jo riitä? Hän huokaisi syvään, ajaen kätensä hiustensa läpi eleellä, jonka Aino oli jo oppinut merkitsevän huolta. Helena on täysin hallitsematon. Hänellä on aina ollut tunne-elämän ongelmia, mutta viime vuosina hän jätti lauseen kesken. Hän vihaa minua, vaikkei edes tunne minua. Hän ei vihaa sinua, Aino. Hän vihaa sitä, mitä sinä edustat. Thomas istui pianon ääreen, näppäillen hajamielisesti muutamia säveliä. Helena palvoi isämme. Hän oli hänen sankarinsa, suojelijansa. Kun hän sai tietää hänen suhteestaan sinun äitisi kanssa, jokin särkyi hänen sisällään. Täydellinen kuva, joka hänellä oli hänestä, tuhoutui. Ja se on minun syytäni. Totta kai ei, mutta Helenan täytyy syyttää jotakuta, ja sinä olet helpoin kohde. Hän katsoi häntä intensiivisesti. Pelkään, mitä hän saattaa tehdä. Hän mainitsi vievänsä asian oikeuteen, paljastavansa kaiken. Se on mahdollista. Helena on aina ollut arvaamaton, mutta en ole koskaan nähnyt häntä näin päättäväisenä. Thomas epäröi, kuin punniten seuraavia sanojaan. On jotain, mitä sinun pitäisi tietää.
Jotain, mikä mutkistaa tilannetta entisestään. Mitä muuta voisi enää olla? Aino kysyi uupuneena paljastuksista. Isäni testamentin lauseke ei ainoastaan tunnusta sinua lailliseksi tyttäreksi, se nimenomaisesti myöntää sinulle määräysvallan Björnberg-yhtiöiden osakkeisiin. Aino tunsi, kuin lattia olisi auennut hänen jalkojensa alta. Miten se on mahdollista? Miksi isäsi tekisi niin? Syyllisyys ehkä. Tai ehkä koska hän pohjimmiltaan tiesi, ettei Helenalla ollut vakautta hallita perheen omaisuutta, ja pelkäsi minun seuraavan hänen jalanjälkiään liiketoimissa priorisoiden voittoa kaiken muun, mukaan lukien metsien ja niiden ihmisten, edelle. Thomas sulki pianon kannen pehmeästi. Olipa syy mikä tahansa, tosiasia on, että jos vaadit laillisia oikeuksiasi, sinulla on enemmän valtaa Björnbergien imperiumiin kuin kenelläkään meistä. Tämän paljastuksen suuruus jätti hänet sanattomaksi. Kyse ei ollut vain tunnustuksesta, identiteetistä, se oli massiivinen vallan ja vaurauden siirto. En halua tätä, hän sanoi lopulta. En koskaan pyytänyt mitään tällaista. Tiedän, ettet. Ja siksi isäni varmaan luotti sinuun. Thomas nousi lähestyen. Aino, riippumatta siitä, mitä päätät tehdä, haluan sinun tietävän, että olen puolellasi. En yrityksen, en perinnön vuoksi, vaan koska hän epäröi, konflikti näkyi hänen silmissään. Koska niin lyhyessä ajassa sinusta on tullut minulle tärkeä. Tavalla, jolla ei pitäisi, ottaen huomioon olosuhteet. Ainon sydän löi nopeammin. Hänen sanoissaan oli tunnustus tunteista, jotka olivat kasvaneet myös hänen sisällään, tunteista, jotka olivat nyt monimutkaisia heidän jakamansa verisiteen vuoksi. Emme voi, Thomas. Emme sen jälkeen, mitä nyt tiedämme. Tiedän, hän perääntyi hieman. Anna anteeksi, minun ei olisi pitänyt sanoa mitään. Epämukava hiljaisuus vallitsi heidän välillään, ladattuna mahdollisuuksilla, joita ei koskaan voitaisi tutkia. Mitä sinä tekisit, jos olisit minun paikallani? Aino kysyi lopulta. Rehellisesti, en tiedä. Björnbergien omaisuus on houkutteleva, mutta sillä on kova hinta. Helena ei koskaan hyväksy tätä rauhallisesti. Äitini taistelee kaikilla aseillaan, ja usko pois. Niitä on monta. Astuisit sotaan, jonka olemassaolosta et edes tiennyt. Entä jos vain lähden pois? Palaan kotiin, teeskentelen, ettei mitään tätä tapahtunut. Thomas hymyili surullisesti. He tulisivat perässä. Tavalla tai toisella. Joitakin totuuksia, kun ne on kerran paljastettu, ei voi enää piilottaa. Kiireisten askelten ääni käytävästä keskeytti keskustelun. Ovi avautui äkisti ja Elina astui sisään kasvot kalpeina. Aino, sinun täytyy tulla mukaani. Heti. Mitä on tapahtunut? Thomas kysyi taloudenhoitajan ilmeen pelästyttämänä. Seppo ja Liisa ovat täällä, eteisessä. Aino tunsi veren hyytyvän suonissaan. Minun vanhempani? Täällä? Miten? Helena, Elina vastasi hänen äänensä vapisten. Hän otti heihin yhteyttä, kertoi kaiken. He ottivat ensimmäisen lautan Savonlinnaan. Odottaamatta enempää selityksiä, Aino juoksi kartanon käytäviä pääsisäänkäynnille. Avatessaan oven hän näki näyn, jota ei koskaan uskonut todistavansa. Hänen vanhempansa, tai pikemminkin hänen äitinsä ja mies, joka oli kasvattanut hänet tyttärenään, seisoivat tihkusateessa, näyttäen pieniltä ja eksyneiltä Björnbergien kartanon mahtavuuden edessä. Äiti, isä, hän huusi, juosten halaamaan heitä, piittaamatta sateesta, joka nyt kasteli hänen mekkonsa. Liisa vastasi halaukseen voimakkaasti, kyyneleet sekoittuen sadeveteen hänen kasvoillaan. Seppo, aina niin vahva ja horjumaton, näytti yhtäkkiä vanhentuneelta. Salaisuuksien paino näkyi hänen kasvojaan uurtelevissa uusissa rypyissä. Tyttäreni, hän mutisi, ääni särkyen. Tulimme hakemaan sinut. Lähdetään kotiin. Mistä te tiesitte? Mitä Helena teille kertoi? Joku nuori nainen soitti, Liisa selitti, irrottautuen hieman katsoakseen tyttärensä kasvoja. Sanoi, että olit saanut selville totuuden biologisesta isästäsi, että he yrittivät ostaa vaikenemisesi, pitää sinut täällä vastoin tahtoasi. Ei se ole totta. Tulin tänne töihin omasta tahdostani. Hän sanoi, että he väittäisivät niin. Seppo puuttui puheeseen, hänen katseensa kova. Sanoi, että he olivat istuttaneet päähäsi ajatuksia, että he manipuloivat sinua vaatimaan perintöä ja hylkäämään oikean perheesi. Aino tunsi raivon aallon Helenaa kohtaan. Hänen manipuloinnillaan ei ollut rajoja, nyt hän yritti käyttää hänen omia vanhempiaan häntä vastaan. Mikään tuosta ei ole totta, hän sanoi lujasti. Kyllä, sain selville, että Bernd Björnberg oli biologinen isäni.
Mutta sinä, Seppo Korhonen, olet aina oleva minun oikea isäni. Mies, joka kasvatti minut, joka opetti minut kävelemään, kalastamaan, olemaan kunnon ihminen. Sepon silmät täyttyivät kyynelistä jotain, mitä Aino ei ollut koskaan nähnyt tapahtuvan. Hän veti hänet tiukkaan halaukseen, hänen vankka vartalonsa vapisi hieman. Et tiedäkään, mitä tuo merkitsee kuulla, tyttöni. Taidanpa tietää, isä, koska minulle merkitsee samaa saada sanoa se. Kun he irrottautuivat halauksesta, Aino huomasi, että Thomas ja Elina olivat lähestyneet ja tarkkailivat näkymää etäältä. Myös Clarissa oli ilmestynyt, seisoen portaiden yläpäässä, hänen kasvonsa läpitunkematon naamio, ja hänen takanaan Helena, voitonriemuinen hymy huulillaan. Tulkaa sisään, olkaa kilttejä, Aino kutsui. Emme voi keskustella täällä sateessa. Liisa ja Seppo vaihtoivat huolestuneita katseita. Oli ilmeistä, että he tunsivat itsensä uhatuiksi kartanon suuruuden ja Björnbergien läsnäolon vuoksi. Ehkä meidän on parasta mennä kaupunkiin, Seppo ehdotti. Voimme puhua puolueettomalla maaperällä. Ei. Clarissa puuttui puheeseen, laskeutuen portaita hänelle ominaisella eleganssilla. Hänen katseensa vaelsi vieraiden yli, pysähtyen pidemmäksi aikaa Liisaan. Olette tervetulleita kotiini. Meillä on paljon keskusteltavaa ja toivon, että teemme sen yksityisesti. Ilmassa leijuva jännitys oli käsin kosketeltava, kun ryhmä suuntasi olohuoneeseen. Aino saattoi tuntea historiallisen hetken painon, kaksi perhettä vihdoin kasvotusten, vuosikymmenten salaisuudet paljastumaisillaan. Huoneessa Clarissa teki aloitteen, rikkoen epämukavan hiljaisuuden. Liisa, siitä on pitkä aika. Et ole muuttunut niin paljon kuin odotin. Et sinäkään, Clarissa, Ainon äiti vastasi, yllättäen tyttärensä tuttuudella, jolla hän puhutteli Björnbergin matriarkkaa. Te tunnette toisenne? Aino kysyi hämmentyneenä. Äitisi työskenteli täällä talossa sisäkkönä ennen syntymääsi, Clarissa selitti. Siten hän tapasi Berntin. Paljastus osui Ainoon kuin isku. Jälleen yksi palapelin pala loksahti paikalleen, jälleen yksi salaisuus paljastui. Miksi et koskaan kertonut, äiti? Mitä minun olisi pitänyt sanoa, tyttäreni? Että isäntä vietteli minut? Että pakenin raskaana ja häpeissäni? Liisa katsoi suoraan Clarissaan. En pitänyt salaisuutta vain itseni vuoksi. Se oli sopimus. Bernd antoi minulle rahaa aloittaakseni alusta kaukana ja vastineeksi lupasin olla koskaan paljastamatta, että lapsi, jota odotin, oli hänen. Sopimus, jota pidit 25 vuotta, Thomas huomautti ihailua äänessään, huolimatta kaikista taloudellisista vaikeuksista, joita kohtasitte. En pitänyt salaisuutta rahan takia, Liisa tiuskaisi, ylpeyttä äänessään. Tein sen suojellakseni tytärtäni, antaakseni hänelle normaalin elämän, kaukana tästä kunnianhimon ja juonittelun maailmasta. Helena, joka oli tähän asti tarkkaillut näkymää näennäisen välinpitämättömästi, päästi kyynisen naurahduksen. Kuinka jaloa? Entä nyt? Aiotko yhä suojella häntä hänen lailliselta perinnöltään? Vai aiotko vihdoin myöntää, että koko tämän ajan olet vain odottanut oikeaa hetkeä vaatiaksesi sitä, mikä hänelle oikeutetusti kuuluu? Helena, Clarissa varoitti ankarasti. Mitä? Sanon vain sen, mitä kaikki ajattelevat. Helena nousi, kävellen huoneen poikki kuin peto saalistaan ympäröiden. Ollaan rehellisiä, kukaan täällä ei todella välitä Ainosta. Sinä, äiti, haluat vain välttää skandaalin. Thomas haluaa tehdä oikein kuten aina, ikuinen ritari kiltävässä haarniskassaan. Ja te, hän loi halveksuvan katseen Liisaan ja Seppoon, te rakensitte koko elämänne valheelle. Millainen perusta se on perheelle? Riittää, Helena! Thomas nousi kohdaten sisarensa. Et sinä päätä, mikä tekee perheen. Katso heitä, he kasvattivat Ainon rakkaudella, antoivat hänelle arvoja, joita sinä et koskaan ymmärtäisi. Se on perhe. Kuinka naiivi olet, pikkuveli. Helena lähestyi häntä haastavasti. Uskot aina ihmisistä parasta. Mutta tiedätkö, mitä opin klinikalla? Että meillä kaikilla on hintamme. Kaikki voidaan ostaa, manipuloida, murtaa. Hän kääntyi Ainoon. Jopa meidän rakas pieni saaristolaissisaremme. En ole kuten sinä, Helena, Aino vastasi, pysyen rauhallisena provokaatiosta huolimatta. En näe maailmaa sinun vääristyneiden linssiesi läpi. Etkö? Kysy sitten äidiltäsi rahoista, joita Bernd talletti kuukausittain hänen tililleen kaikki nämä vuodet. Miksi et kysy kirjeistä, joita he vaihtoivat vielä syntymäsi jälkeen? Aino kääntyi äitinsä puoleen, kysymys silmissään. Liisa laski katseensa, vahvistaen hiljaa Helenan syytöksen. Hän vaati sitä, Liisa mutisi. Sanoin, että se oli vähintä, mitä hän voi tehdä. Käytin rahat sinun opiskeluihisi, Aino. Lääkkeisiin, kun Seppo sairastui.
Ne eivät koskaan olleet minua varten. Näetkö? Helena hymyili voitonriemuisesti. Kaikilla on hintansa. Se ei muuta mitään, Seppo puuttui puheeseen, puhuen ensimmäistä kertaa heidän saavuttuaan huoneeseen. Hänen äänensä, vaikka olikin pehmeä, kantoi luonnollista auktoriteettia, joka sai kaikki kääntymään häneen. Tiesin rahoista alusta alkaen. Tiesin Berntistä kaikesta. Ja valitsin silti rakastaa Ainoa kuin omaa tytärtäni. En rahan takia, en velvollisuudesta, vaan koska se oli oikein. Hänen yksinkertaiset, mutta voimakkaat sanansa loivat huoneeseen mietteliään hiljaisuuden. Jopa Helena näytti hetken sanattomalta. Clarissa käytti tauon hyväkseen ottaakseen tilanteen jälleen hallintaansa. Uskon, että on olemassa tapa ratkaista tämä, joka on oikeudenmukainen kaikille osapuolille. Ainolla on lailliset oikeudet Berntin testamentin mukaan. Emme voi, emmekä halua kieltää sitä. Odottakaa, Aino keskeytti. Ennen kuin keskustelemme mistään sopimuksesta, tarvitsen aikaa. Aikaa käsitellä kaikki tämä, päättää mitä todella haluan. Aika on ylellisyyttä, jota meillä ei ole, Clarissa vastasi. Testamentin lauseke asettaa määräajan, jos oikeuksia ei vaadita 30 päivän kuluessa laillisen perillisen tunnistamisesta, ne raukeavat. Ja kuka määritteli sen määräajan? Kuka päätti, että minut on tunnistettu? Perheen lakimies Gabriel esitti viralliset asiakirjat 3 viikkoa sitten, kun Helena sai tietää olemassaolostasi ja painosti lausekkeen täytäntöönpanoa. Clarissa huokaisi raskaasti. Siksi toin sinut tänne, Aino. En vain tavatakseni sinut, vaan valmistellakseni sinua tähän vastuuseen, ennen kuin olisi liian myöhäistä. Aino katsoi ympärilleen huoneessa äitiinsä ja Seppoon, jotka olivat silmin nähden epämukavia tässä yltäkylläisessä ympäristössä, Elinaan, joka oli jakautunut lojaaliuksiensa välillä, Thomakseen, jonka silmät heijastivat aitoa huolta, Helenaan, jonka katkeruus näytti kuluttavan kaiken sovinnon mahdollisuuden, ja lopuksi Clarissaan, matriarkkaan, jonka motiivit olivat edelleen arvoitus. Tarvitsen ilmaa, Aino sanoi nousten äkisti. Suokaa anteeksi. Odottaamatta vastausta hän käveli ulos parvekkeelle, välittämättä Thomaksen huudoista. Sade oli lakannut, jättäen ilman raskaaksi ja kosteaksi. Hän hengitti syvään yrittäen järjestää sekavia ajatuksiaan. Koko elämänsä hän oli tuntenut vain yhden todellisuuden, saaristolaiselämän yksinkertaisuuden, päivittäisen taistelun selviytymisestä, vanhempiensa ehdottoman rakkauden. Nyt yhtäkkiä hän oli yhden Suomen suurimman omaisuuden perijätär, miehen tytär, jota hän ei koskaan ollut tavannut, osa perhettä, jonka monimutkaisuudet ja kunnianhimot olivat hänelle täysin vieraita. Ja sitten oli Thomas velipuoli, jota kohtaan hän oli kehittänyt tunteita, jotka nyt tuntuivat mahdottomilta, kielletyiltä. Vetovoima, jonka hän oli tuntenut ensimmäisestä tapaamisesta lähtien, selittyi nyt verisiteellä, joka teki kaikesta romanttisesta mahdollisuudesta käsittämättömän. Katsoessaan myrskyn jälkeen kirkastuvaa taivasta Aino ymmärsi, että hän oli elämänsä tärkeimmän päätöksen edessä. Päätöksen, joka vaikuttaisi paitsi hänen tulevaisuutensa, myös 2 kokonaisen perheen kohtaloon. Saimaalla oli aina ollut oma rytminsä, oma tapansa käsitellä muutoksia. Järven pinta nousi ja laski, vuodenajat vaihtuivat tulvan ja kuivuuden välillä ja metsä uudistui jatkuvasti. Ehkä siksi Aino ajatteli katsellessaan seuraavan päivän auringon nousua, tuossa ympäristössä kasvaneet ihmiset oppivat sopeutumaan, löytämään tasapainon jopa suurimpien vastoinkäymisten keskellä. Hän ei ollut nukkunut. 2 perheen myrskyisen tapaamisen jälkeen hänen vanhempansa olivat majoittuneet pieneen hotelliin kaupungissa, kieltäytyen kohteliaasti Clarissan tarjouksesta jäädä kartanoon. Aino oli halunnut jäädä, hän tarvitsi tilaa ajatella, käsitellä kaikkia paljastuksia ja päättää seuraavasta siirrostaan. Nyt, istuen huoneensa parvekkeella, hän katseli ensimmäisen kalastajaveneen halkovan nousevan auringon kultaamaa vettä. Elämä jatkoi kulkuaan välinpitämättömänä rannalla käytävistä inhimillisistä draamoista. Koputus oveen keskeytti hänen mietiskelynsä. Se oli Roosa, siivooja, tuoden tarjottimen aamiaisineen. Rouva Clarissa pyysi ilmoittamaan, että perheen lakimies saapuu tunnin kuluttua. Roosa ilmoitti asettaen tarjottimen pöydälle. Kaikki kokoontuvat päätyöhuoneeseen. Kiitos. Roosa. Siivoojan lähdettyä Aino tuskin koski ruokaan. Lakimies. Se tarkoitti, että tänään tehtäisiin päätöksiä, allekirjoitettaisiin papereita, muutettaisiin elämiä pysyvästi. Hän pukeutui huolellisesti, valiten yksinkertaisen mutta tyylikkään mekon, jonka oli saanut Elinalta. Katsoessaan itseään peilistä hän huomasi,
kuinka paljon hän oli muuttunut kartanoon saapumisensa jälkeen. Ei vain ulkonäöltään, vaikka hänen hiuksensa olivat nyt paremmin leikatut, hänen ryhtinsä suorempi, hänen vaatteensa hienostuneemmat. Syvin muutos oli hänen silmissään, jotka nyt kantoivat tiedon, vastuun ja mahdottomien valintojen painoa. Kun hän laskeutui työhuoneeseen, hän huomasi muiden jo kokoontuneen. Hänen vanhempansa olivat palanneet, istuen epämukavasti nurkassa. Clarissa istui pääpaikalla vaikuttavan mahonkisen kirjoituspöydän takana. Thomas seisoi ikkunan vieressä, kun taas Helena nojasi sivusohvaan teeskennellen välinpitämättömyyttä, ilmeisestä jännitteestä huolimatta. Ja siellä oli mies, jota Aino ei tuntenut, pitkä, keski-ikäinen, pukeutuneena moitteettomasti tummaan pukuun. Hän oletti tämän olevan Gabriel, lakimies. Hyvää huomenta, Aino, Clarissa tervehti muodollisesti. Tämä on tohtori Gabriel Lindros, perheen lakimies yli 3 vuosikymmenen ajalta. Hän on täällä opastamassa meitä Berntin testamenttiin liittyvissä oikeudellisissa kysymyksissä. Gabriel nyökkäsi kevyesti tervehdykseksi. Neiti Aino, on ilo vihdoin tavata teidät. Vihdoin? Aino kysyi. Tiesittekö te minusta jo aiemmin? Bernd luotti minuun, kun laadimme teitä hyödyttävän lausekkeen, lakimies selitti. Hänen tarkoituksensa oli aina jonain päivänä tunnustaa teidät julkisesti, mutta hän epäröi, vilkaisten nopeasti Clarissaan. Olosuhteet eivät koskaan olleet suotuisat. Tarkoitat, että äitini ei koskaan sallinut sitä. Helena puuttui puheeseen katkerasti hymyillen. Gabriel jätti kommentin huomiotta, avaten asiakirjasalkkunsa. Olen täällä tänään, koska meidän on virallistettava tilanne. Testamentissa asetettu määräaika oikeuksien vaatimiselle umpeutuu tasan viikon kuluttua. Neiti Aino, teidän on päätettävä, haluatteko ottaa perintönne vastaan vai ette. Ja mitä tarkalleen ottaen tähän perintöön kuuluu? Seppo kysyi, hänen äänensä luja pelottavasta ympäristöstä huolimatta. Bernd Björnbergin jättämien erityisehtojen mukaisesti Gabriel oikaisi silmälasejaan, lukien suoraan asiakirjasta, hänen biologisella tyttärellään, joka on nyt tunnistettu Aino Korhoseksi, on oikeus 3. Björnberg-yhtiöiden kokonaisomistuksesta, mukaan lukien äänioikeusyhtiön päätöksissä, kesähuvilaan Puumalassa, noin 50 miljoonan euron arvoiseen säätiöityyn rahastoon sekä paikkaan Björnbergin Saimaan kestävän kehityksen säätiön hallituksessa. Seurannut hiljaisuus oli lähes käsin kosketeltava. Mainitun omaisuuden suuruus oli käsittämätön Ainolle ja hänen vanhemmilleen. Lisäksi Gabriel jatkoi, on henkilökohtainen kirje, jonka Bernd jätti annettavaksi tyttärelleen, mikäli tämä löydettäisiin. Hän otti salkustaan ajan kellastaman kirjekuoren, joka oli sinetöity Björnbergien vaakunalla. Hän lähestyi ja ojensi sen Ainolle, joka otti sen vastaan vapisevin käsin. On vielä yksi asia, joka kaikkien on syytä tietää, lakimies lisäsi kääntyen ryhmän puoleen. Lausekkeessa on lisäehto, jonka Bernd vaati pidettävän salassa tähän hetkeen asti. Mikä ehto? Clarissa kysyi, kurtistaen kulmiaan. Jotta Aino saisi perintönsä, hänen on otettava vastaan Björnbergin säätiön puheenjohtajuus vähintään 5 vuoden ajaksi. Tänä aikana hänellä on valta kaikkiin perheen sosiaalisiin ja ympäristöprojekteihin Saimaan alueella. Paljastus iski huoneeseen kuin pommi. Helena nousi jyrkästi ylös, kasvot vääristyneenä raivosta. Tämä on absurdia. Hänellä ei ole pätevyyttä, ei kokemusta. Se oli isänne nimenomainen tahto, Gabriel vastasi rauhallisesti. Hän uskoi, että joku, jolla on Ainon kaltaiset juuret paikallisyhteisössä, toisi arvokkaan näkökulman säätiöön. Tai ehkä hän vain halusi rakkaan äpäränsä lähelleen, hyvittääkseen 25 vuotta poissaoloa, Helena sanoi halveksivasti. Helena, riittää. Clarissan ääni leikkasi ilmaa kuin ruoska. Kunnioita isäsi muistoa. Aino pysyi hiljaa. Kirjekuori painoi hänen käsissään kuin lyijy. Kaikki tarkkailivat häntä odottaen reaktiota, päätöstä. Minun täytyy lukea tämä ensin, hän sanoi lopulta nostaen kirjekuorta. Yksin, Clarissa nyökkäsi. Käytä työhuonetta. Olemme olohuoneessa, kun olet valmis. Kun kaikki olivat poistuneet, Aino istui tuoliin, jolla Clarissa oli istunut, tietoisena hänelle niin uuden valta-aseman ironiasta. Varovasti hän avasi kirjekuoren ja otti esiin 2 paperiarkkia, käsin kirjoitetun kirjeen ja vanhalta valokuvalta näyttävän kuvan. Käsiala oli eleganttia, miehekästä, päättäväistä. Kirje oli päivätty vain muutamaa kuukautta ennen Berntin kuolemaa.
Rakas tyttäreni, se alkoi. Jos luet näitä sanoja, se tarkoittaa, että olemme vihdoin kohdanneet, vaikka en ehkä olekaan enää läsnä. On niin paljon, mitä haluaisin sanoa sinulle, niin paljon, mitä mä haluaisin selittää, mutta tiedän, etteivät sanat paperilla voi korvata 25 vuotta poissaoloa. Ensiksi minun on pyydettävä sinulta anteeksi, ei siksi, että saatoin sinut maailmaan, sillä sitä en tule koskaan katumaan, vaan siksi, ettei minulla ollut rohkeutta tunnustaa sinua julkisesti, kohdata sosiaalisia normeja ja omaa vaimoani antaakseni sinulle nimen, joka sinulle oikeutetusti kuului. Tapasin äitisi Liisan, kun hän työskenteli talossamme. Hän oli poikkeuksellinen nuori nainen, älykäs, päättäväinen, ja hänellä oli vaistomainen ymmärrys metsästä ja sen ihmisistä, mikä kiehtoi minua. Suhteemme oli lyhyt, mutta aito. Kun hän kertoi odottavansa lasta, ensimmäinen reaktioni oli onni. Mutta sitten todellisuus iski vasten kasvoja, skandaali, uhka Björnbergien maineelle, Clarissan reaktio. Tarjosin pelkurimaisinta ratkaisua, rahaa, jotta hän katoaisi. Liisa kieltäytyi alkuperäisestä tarjouksestani, mutta suostui lopulta kuukausittaiseen elatusapuun, ei itsensä, vaan sinun vuoksesi. Vuosien varrella pidimme hienovaraisesti yhteyttä. Hän lähetti minulle valokuvia sinusta, kertoi edistymisestäsi koulussa, taidoistasi, luonteestasi. Hänen kirjeidensä kautta opin tuntemaan sen poikkeuksellisen tytön, joka sinusta kasvoi, jopa etäältä. Päätöstä sisällyttää sinut testamenttiini ei tehty kevyesti. Tarkkailin kaukaa rakentamaani imperiumia, yritystemme vaikutusta Saimaahan ja aloin kyseenalaistaa jättämäni perintöä. Helena, rakastettu tyttäreni, on kiistatta nerokas, mutta myös huolestuttavan epävakaa emotionaalisesti. Thomaksella on sydän paikallaan, mutta pelkään hänen olevan liian helposti äitinsä vaikutettavissa. Sinä sen sijaan kasvoit järven kansan keskellä, ymmärrät heidän tarpeensa, kunnioitat luontoa. Siksi uskon sinulle paitsi aineellisen osan perinnöstäni, myös vastuun säätiöstä projektista, jota pidän todellisena perintönäni. Älä tee tätä päätöstä kevyesti. Sen hyväksyminen tarkoittaa astumista vallan ja etuoikeuksien maailmaan, mutta myös juonittelun ja musertavien vastuiden maailmaan. Kieltäytyminen olisi yhtä ymmärrettävää pysyminen siinä yksinkertaisessa ja rehellisessä elämässä, jonka Liisa ja Seppo, jolle olen ikuisesti kiitollinen, sinulle tarjosivat. Olipa valintasi mikä tahansa, tiedä, että omalla epätäydellisellä tavallani rakastin sinua aina. Isäsi, Bernd Björnberg. Kirjeen mukana oli vanha valokuva, nuorempi Bernd pidellen vauvaa sylissään. Kääntöpuolella luki käsin Aino 3 kuukautta. Ainoa kerta, kun pidin häntä sylissäni. Hiljaiset kyyneleet valuivat Ainon kasvoille. Kuva oli otettu salaa, luultavasti jonkin salaisen vierailun aikana. Hänellä ei ollut muistikuvaa tuosta hetkestä, tuosta miehestä, tuosta lyhyestä kosketuksesta biologiseen isäänsä. Pitkin minuutteihin hän istui liikkumattomana, omaksuen paljastusten painon. Lopulta hän laittoi kirjeen ja kuvan takaisin kuoreen ja lähti etsimään muita. Olohuoneessa jännitys oli käsin kosketeltava. Helena käveli edestakaisin kuin häkkiin suljettu peto. Thomas keskusteli hiljaisella äänellä Liisan ja Sepon kanssa, ilmeisesti yrittäen rauhoitella heitä. Clarissa tarkkaili näkymää tutulla läpitunkemattomalla ilmeellään. Kun Aino astui sisään, kaikki katseet kääntyivät häneen. Olen tehnyt päätökseni, hän ilmoitti, hänen äänensä lujempi kuin koskaan aiemmin. Ja mikä se on? Gabriel kysyi, kynä valmiina kirjaamaan hänen vastauksensa. Hyväksyn perintöni, hän julisti, aiheuttaen Helenassa näkyvän säikähdyksen, mutta omilla ehdoillani. Ehdoilla? Gabriel kurtisti kulmiaan. Testamentti asettaa jo ehdot. Kyllä, mutta minä asetan omani niiden hyväksymiselle, Aino vastasi yllättävällä rauhallisuudella. Ensinnäkin haluan, että puolet säätiöidystä rahastosta siirretään välittömästi kestävän kehityksen projektiin kotisaarellani ja muissa Saimaan saaristoyhteisöissä. Tämä on absurdia, Helena huudahti. Hän ei ole edes ottanut perintöä vastaan ja haluaa jo antaa puolet siitä pois. Se on minun oikeuteni, Aino vastasi lujasti. Toiseksi otan vastaan säätiön puheenjohtajuuden sovitusti, mutta haluan Thomaksen kanssani yhteispuheenjohtajaksi tasavertaisella päätösvallalla. Thomas näytti aidosti yllättyneeltä. Aino, sinun ei tarvitse tehdä tätä. Haluan sinut rinnalleni, Thomas. Sinun kokemuksesi liiketoiminnasta täydentää minun tuntemustani yhteisöistä. Yhdessä voimme saada enemmän aikaan kuin erikseen. Ja viimeiseksi, Aino jatkoi kääntyen Helenan puoleen. Haluan, että sinä, Helena, otat säätiön viestintäjohtajan tehtävän.
Ilmoitusta seurasi mykistynyt hiljaisuus. Helena, joka oli valmis uuteen raivokkaaseen hyökkäykseen, jäi hetkeksi sanattomaksi. Miksi? Hän kysyi lopulta epäluuloisena. Miksi antaisit minulle mitään valtaa kaiken sen jälkeen, mitä olen tehnyt? Koska olet nerokas, artikuloiva ja kaikesta huolimatta välität isäsi perinnöstä. Kanavoimalla energiasi johonkin rakentavaan voit saada aikaan sen muutoksen, jota hän sinulta aina odotti. Helena tutki Ainon kasvoja etsien merkkejä manipuloinnista tai vilpistä. Kun hän ei löytänyt mitään, hän nojasi taaksepäin sohvaan, ilmeisesti harkiten asemaansa uudelleen. Entä kartano? Clarissa kysyi puhuen ensimmäistä kertaa. Entä yhtiön osakkeet? Kartano pysyy sinun, kuten aina on ollut, Aino vastasi. Mitä osakkeisiin tulee, pidän äänioikeuteni, mutta delegoin päivittäisen hallinnon Thomakselle edellyttäen, että hän sitoutuu kestäviin ja eettisiin käytäntöihin. Thomas nyökkäsi. Siihen voit luottaa. Gabriel teki nopeita muistiinpanoja. Täytyy sanoa, että nämä ovat epätavallisia ehtoja, mutta laillisesti mahdollisia. Voin laatia sopimuksen, joka kattaa kaikki nämä ehdot. On vielä yksi asia, Aino lisäsi. Haluan, että vanhempani Liisa ja Seppo tunnustetaan virallisesti säätiön konsultteiksi saaristoyhteisöjä koskevissa asioissa, asianmukaisella palkalla ja todellisella vaikutusvallalla päätöksiin. Clarissa nousi seisaalleen, lähestyen Ainoa ilmeellä, jota oli vaikea lukea. Jännittyneen hetken ajan kaikki odottivat hänen reaktiotaan. Olet todellakin Berntin tytär, hän sanoi lopulta, lähes huomaamaton hymy huulillaan. Sinulla on sama hämmentävä yhdistelmä idealismia ja käytännöllisyyttä, joka minua hänessä aina kiehtoi. Hän ojensi kätensä muodollisesti. Hyväksyn ehtosi Aino Björnberg Korhonen, tervetuloa perheeseen. Kättely sinetöi uuden luvun kahden perheen historiassa. Se ei ollut satumainen onnellinen loppu. Ilmassa oli yhä paljon epäluuloa, syviä haavoja, tuskallisia sopeutumisia edessä, mutta se oli alku. Sitoumus maailmojen välillä, jotka olivat vaikuttaneet sovittamattomilta. Seuraavina kuukausina siirtymä ei ollut helppo. Helena alkuvastarinnan jälkeen omaksui yllättäen uuden roolinsa omistautuneesti, kanavoiden älykkyytensä luodakseen vaikuttavia viestintäkampanjoita säätiölle. Hänen suhteensa Ainoon pysyi monimutkaisena, sekoitus jäännöskatkeruutta ja kasvavaa molemminpuolista kunnioitusta. Clarissa, ikuinen strategi, mukautti nopeasti julkisen tarinansa esittääkseen Ainon esimerkkinä Björnbergien sitoutumisesta Saimaan yhteisöihin. Kulissien takana hän pysyi varautuneena, mutta salli vähitellen pienten muurien murtua, erityisesti todistaessaan Ainon aitoa omistautumista sosiaalisille projekteille. Liisa ja Seppo päättivät jäädä kotisaarensa, valvoen Ainon käynnistämiä uusia kehityshankkeita. Kuukausittain he vierailivat Savonlinnassa säätiön kokouksissa, tilaisuuksissa, joissa koko perhe kokoontui, hetket olivat yhä jännittyneitä, mutta asteittain luonnollisempia. Mitä Thomakseen ja Ainoon tulee, heidän välilleen muodostunut siide muuttui syväksi kumppanuudeksi, joka perustui molemminpuoliseen kunnioitukseen ja jaettuihin tavoitteisiin. Alkuperäiset romanttiset tunteet, jotka sukulaisuuden paljastuminen oli tehnyt mahdottomiksi, väistyivät vähitellen aidon sisaruksellisen yhteyden tieltä, ei vähemmän intensiivisen, vain erilaisen. Vuosi kaiken muuttaneen paljastuksen jälkeen Aino oli jälleen lehtimajalla, jossa Thomas oli kertonut hänelle totuuden hänen alkuperästään. Aurinko laski järven taakse, maalaten taivaan oranssin ja purppuran sävyillä. Saimaa jatkoi ikuista kiertokulkuaan, välinpitämättömänä inhimillisistä draamoista, mutta nyt uudistuneen Björnbergin säätiön johtamien kestävämpien politiikkojen vaikutuksen alaisena. Arvasin löytäväni sinut täältä, Thomas sanoi, lähestyen kahden lakkamehulasin kanssa, perinne, jonka he olivat luoneet juhlistaakseen pieniä voittoja. Hyväksymme uuden projektin tänään, Aino vastasi ottaen lasin vastaan. Ajattelin, että olisi sopivaa palata sinne, mistä kaikki alkoi. Juuret-projekti oli uuden johdon kunnianhimoisin aloiteohjelma, joka yhdisti ympäristön suojelun, koulutuksen ja kestävän taloudellisen kehityksen saaristoyhteisöille koko Saimaan alueella. Bernd olisi ylpeä, Thomas kommentoi istuen hänen viereensä. Luuletko todella? Olen varma. Muutit hänen perintönsä joksikin suuremmaksi kuin hän koskaan kuvitteli. He kohottivat maljan hiljaisuudessa auringonlaskulle. Aino mietti poikkeuksellista matkaa, joka oli tuonut hänet tähän pisteeseen, kotisaaren yksinkertaisuudesta Björnbergien maailman monimutkaisuuteen. Pienviljelijöiden tyttärestä imperiumin perijättäreksi,
Tytöstä, joka uskoi tuntevansa juurensa, naiseksi, joka ymmärsi, että identiteetti on jotain, mitä rakennamme päivittäin valinnoillamme, ei vain verellämme. Tiedätkö, mikä minua on yllättänyt eniten tänä vuonna? Hän kysyi katsellen yksinäistä venettä, joka lipui kaukaisuudessa. Se, ettei Helena ole yrittänyt myrkyttää sinua, Thomas vitsaili. Aino nauroi. Sen lisäksi minua yllätti huomata, että kuulun molempiin maailmoihin, tarvitsematta valita niiden välillä. Niin kauan tunsin itseni jakautuneeksi ikään kuin Björnbergiksi ryhtyminen tarkoittaisi saaristolaisjuurieni pettämistä. Entä nyt? Nyt ymmärrän, että juuri nämä kaksi perintöä antavat minulle mahdollisuuden rakentaa siltoja sinne, missä ennen oli vain kuiluja. Berntin veri suonissani antaa minulle pääsyn resursseihin ja valtaan, mutta Liisalta ja Sepolta saamani kasvatus opetti minua käyttämään tuota valtaa viisaasti ja myötätunnolla. Thomas hymyili, ylpeänä muutoksesta, jonka oli Ainossa todistanut. Siihen nähden, että sanoit, ettei sinulla ole muodollista koulutusta, sinusta on tullut melkoinen filosofi. Opin parhaassa koulussa elämässä. Hän katseli viimeisen auringonsäteen katoavan horisonttiin, antaen tilaa ensimmäisille tähdille. Ja tärkein oppituntini oli, että joskus suurimmat myrskyt tuovat tarpeellisimmat muutokset. Yön laskeutuessa Björnbergien kartanon ylle, kietoen lehtimajan pehmeisiin varjoihin, Aino tunsi rauhan, jota hän ei ollut kokenut Savonlinnaan saapumisensa jälkeen. Tämä ei ollut hänen matkansa loppu, monin tavoin se oli vasta alkua. Edessä oli vielä haasteita, vanhoja haavoja parannettavana, uusia polkuja kuljettavana, mutta ensimmäistä kertaa hän tunsi itsensä todella kokonaiseksi, hyväksyen kaikki osat siitä, kuka hän oli. Järvi jatkoi ikuista kulkuaan, vedet, jotka nyt virtasivat, eivät olleet samoja kuin eilen, aivan kuten hänkään ei ollut enää sama Aino, joka oli saapunut pelokkaana tuohon kartanoon. Kuten järvi hän oli muuttunut, löytänyt oman tiensä menneisyyden ja tulevaisuuden rantojen välistä, kantaen vesissään muistoja siitä, mistä hän oli tullut ja lupauksen siitä, mihin hän voisi päästä. Tarinan loppurakkaat kuuntelijat, toivomme, että Aino Korhosen tarina kosketti sydämiänne. Hänen matkansa kahden maailman välillä muistuttaa meitä siitä, että identiteettiämme eivät muokkaa vain veremme, vaan päivittäiset valintamme ja rakentamamme siteet. Jotta voisitte jatkaa purjehtimista yhtä tunteikkaiden tarinoiden parissa, olemme valmistelleet erityisen soittolistan, jonka löydätte klikkaamalla linkkiä ruudun vasemmasta reunasta. Jos tämä kertomus herätti teissä tunteita, älkää unohtako tilata kanavaamme ja tykätä videosta. Tuomme joka päivä ainutlaatuisia tarinoita, jotka tutkivat suomalaisen elämän monimutkaisuutta sen kaikissa puolissa. Jakakaa kommenteissa, mikä oli teille tämän tarinan koskettavin hetki ja mitä muita kertomuksia haluaisitte kuulla kanavallamme. Kiitos, että purjehditte kanssamme tämän jännittävän tarinan vesillä.